Sijoittaminen. Sijoittaminen tupakkaan. Disclaimer, älä tee kuten minä. Älä ole, äläkä tule nikotiinin orjaksi. Nikotiini tappaa talossa ja puutarhassa. Ole siis viisas ja pysy tästä laillisesta tuoteperheestä erossa. No niin, ja sitten asiaan. Koska pyydettiin mielipitelemään sijoituksista, mainitsen nyt jotakin tästä aiheesta. Ja koska tämä on myös yhteiskunnallisesti kiinnostava aihe. Nikotiinipussien salliminen Suomessa johti nuuskan salakuljetuksen putoamiseen 80%. Linkki yläpuolella. Kuten olen aiemmin maininnut, Ranskaa muistaakseni salakuljetetaan yli 13 miljardia savuketta vuosittain, lähinnä Marokosta, vaikkeivat savukkeet ole edes kiellettyjä Ranskassa. Sijoittajan näkökulmasta on yhden tekevää, salliiko joku maa esimerkiksi nikotiinipussit, nuuskan tai savukkeet, vai eikö salli. Syy tälle on valtava salakuljetus, joka kielloista ja toisaalta järjettömän korkeasta tupakkaverotuksesta seuraa. Tupakkafirmat saa tuotteensa myytyä joka tapauksessa. Ainoa ero asiassa on se, että tarjoaako nikotiinituotteiden jakelupalvelun Rautakirja ja K-kauppa, olen K-kaupan osakkeenomistaja, vai sitten Dörrspatrullen ja muut vastaavat kerhot. Osakkeenomistajan näkökulmasta asia on yhdentekevä. Sen sijaan yhteiskunnallisesti kuolemanpartioiden tukeminen ja nikotiinituotteiden verojen saamattomuus on epätoivottavaa. Lisäksi on äärimmäisen kyseenalaista kriminalisoida nikotiinituotteiden käyttäjät, joita on Euroopankin väestöstä 10%, eri toten, kun kyseessä on perinteisesti laillinen tuote, jonka pariin on laillisesti saavuttu. Euroopan väestöstä EU27 vuonna 2020 tupakoi 23%. Tähän päälle muut nikotiinituotteiden käyttäjät. Alin kuviteltavissa oleva luku on 25% väestöstä, joka on varmasti arvioitu alakanttiin. Tämä tarkoittaa noin 448 miljoonan populaatiosta vähintään 112 miljoonaa ihmistä yksin Euroopassa. Voidaan kysyä, onko Euroopan unionin alueella järkevää kriminalisoida 112 miljoonaa ihmistä. Sanoisin tarkemmin perustelematta, että ajatus on täysin järjetön. Laittomuudesta on muitakin haittoja. Nikotiinituotteiden kriminalisointi johtaa kaikenlaisiin muihinkin ongelmiin. Mainittakoon esimerkiksi Australiassa vitsauksena oleva laittomien äärimmäisten vahvojen vapejen laajamittainen käyttö. Nikotiinipussissakin on samaa ongelmaa kuten nuuskassakin. Jos tuotteita ei sallita, salakuljetus tapahtuu, kuten jo opimme, mutta sen seurauksena on tuotevalikoiman kaventuminen, koska kuljettajat kuljettavat vain väkevämpiä tuotteita ja kuluttajat eivät tämän takia voi valita miedompia tuotteita, kuten voisivat, jos tuotteet olisivat laillisia. Lisäksi myös verorahat tosiaan jäävät saamatta ja ne vajuvat alamaailmalle, joka sitten sotkee näitä saatuja pääomia muuhun huomattavasti raskaampaan rikollisuuteen, josta vain ohimennen mainittakoon ihmiskauppa, prostituutio, huumeet ja laittomat aseet. Säätelykin on helpompaa ja laadunvalvonta, kun kysymys on laillisista tuotteista. Valtiovalta voi säätää vaikkapa lapsia kiinnostavat maut pois kaupoista nikotiinituotteista, kieltämättä kokonaisia tuoteperheitä. Samaten kun tuotteet ovat laillisuuden piirissä, niihin voidaan helpommin kohdistaa laadunvalvontaa ja suojata kuluttajia tälläkin tavalla. No, olen mielestäni nyt päällimmäisen aiheesta sanonut. Olen sitä mieltä, että nikotiinituotteita valmistavien yritysten osakkeenomistajat voittavat joka tapauksessa. On valtion asia sitten pohtia, kenen he haluavat hoitavan tuotteiden jakelun, K-kauppiaiden vai alamaailman. Tämä on poliittinen päätös ja päätös, joka myös kyetään toimeenpanemaan valtiovallan toimesta, toisin kuin päätös siitä, että tuotteet kielletään.
Mainittakoon nyt vielä, että EU haaveilee kaikkien nikotiinituotteiden kieltämisestä kokonaan. Kun muistetaan, että EU-alueella on vähintään 12 miljoonaa nikotiinistia, kohautan olkiani koko hankkeelle. Jos tuo nikotiinituotteiden täyskielto toimeenpantaisiin laiksi EU-tasolla, tiedän jo nyt, että sitä noudatettaisiin vain Pohjois-Euroopassa ja samalla salakuljetus räjähtäisi sellaiseen mittakaavaan, jota kukaan ei koskaan olisi voinut edes kuvitella. Mä tiedän tämän siitä johtuen, että Euroopan unionin Suomi liittyessään Euroopan unionin kielsi nuuskan, koska Euroopan unionissa ei ollut sallittua. Ainoa, joka siihen sai poikkeusluvan, taisi olla Ruotsi. Ja sitten mä menin Espanjaan tuossa käymään ja siellä oli nuuskaa myynnissä. Minkä pitäisi olla täysin mahdotonta, mutta näin siinä vaan käy. Etelä-Eurooppa, no tässä puhutaan sitten enemmän. Homma happanisi ihan täydellisesti siihen, että Etelä-Euroopan maat kyllä saattaisivat allekirjoittaa tällaisenkin lain, kuten he usein tekevät ilman minkäänlaista aikomustakaan toimeenpanna tai valvoa kyseistä lakia. Mikään ei olisi Italian yhteiskuntaan syvään juurtuneelle mafialle sen parempi kultakaivos kuin nikotiinituotteiden täyskielto EU:ssa. En yhtään ihmettelisi, jos siitä suunnasta lobattaisiin täyskielon puolesta. Niin tai näin, kun on niin riippuvuutta aiheuttavan tuotteen kuin nikotiinikysynnästä ja tarjonnasta kysymys, on selvää, että niin kauan kuin 12 miljoonaa ihmistä Euroopassa osoittaa kysyntää, tarjonta tulee olemaan olemassa siitä riippumatta, mitä Brysselin norsunluutorneissa haaveillaan. Näin sijoittajana tietenkin toivon, että asiassa toimitaan realistisesti, mutta en missään tapauksessa ajattele, että EU välttämättä niin toimisi. Asialla ei kuitenkaan ole minulle sen suurempaa merkitystä, koska jos EU kieltää nikotiinituotteet, ne vaan myydään muihin maihin ja kuskataan Eurooppaan. Osakkeenomistajat voittavat kaikissa tapauksissa. Kuluttajat ja verottaja eivät, mutta se ei viime kädessä ole osakkeenomistajien ongelma.